Niistä on vaikea saada irti. Niin on, kun ne on siellä montussa. Se on hirveän hyvin kiinnittyneet. Niin on. Lasi päällä! Äppä! Mikä lasi? En tuonne netti alas. Netti tuonne. Netti. Netti äppä. Meepäs Jouni uimaan nyt Välimereen. Sä pääset filmiin. Mene uimaan. Niin, tulee film. Hyppää siitä. No kato, onko? Ai, katso. No hyppää. No hyppää näyt. Hyppää vaan. Hyppää. Astut siitä seuraavalta. Ei kun mene itse nyt. Mene äkkiä. Mene nyt äkkiä, multa loppuu akku tästä. Mene äkkiä, nyt multa loppuu akku multa. Mene heti, hyppäät sinne. Ui siitä ja takaisin, niin mä saan sut... Mene ui siitä takaisin, niin mä saan sut filmille. Uit semmosen lenkin. Lenkki? Joo, sillä just. Ei sun tarvi sukeltaa, meet vaan uit. Mee vaan. Näitkö? Hyvä. Oliko siinä se krapu? Kato, Pirkka on saanut siilin. Kato. Pirkka on saanut siilin. Tuo punainen. Näytä. Puna! Se on joku myrkyllinen. Ei oo. Ei!